Okei, tästä se lähtee. Okei, ollaks mä niinku ready to go. Okei. Siinä vastustajalla on pallo ja hyvä prassi. Vahingossa osuun palloon ja sit Linda syötti sen täydellisesti mulle. Hyvä viimeistely. Musta on ihana, toi on niin, niin kuin aito reaktio sieltä, että laittaa kädet vaan sivulle ja on silleen. Se vaan automaattisesti, en mä edes ajattele asiaa. Joo, ihana viimeistely etunurkasta sisään. Ja varmaan oli sika siisti, että sä teit maalin niin kuin Vaasassa. Oli kyllä ihan sika hyvä fiilis. Joo. Ja sit mä tiesin, että kaikki just perhe ja kaikki oli kattos. Niin... No joo. Tämä oli paras. Eli mulle ei nyt ole mitään. Oliko nämä loput on parhaat, jotka on silleen... Aaaa!